Joo niin. Täällä on silmät ruvennut aukeilee. Vähän niin kuin kaikilta. Kauhean uteliaitakin ovat. Tulisiko joku tänne mun käden luo? Moi. Moi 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 moi. Voi olla, toi yksi huutaa muuten tviit viit vii. Toi iso poika. Iso poika oli eka, kun eilen kiipesi pentulaatikosta pois. Tehtiin vähän korotusta reunaan. Jos ne nyt vielä pysyisi siellä hetken. Mut nyt taitaa olla tosiaan, kaikilla on silmät auki ja on mahdottoman sulosia. On. Ei voi kieltää. Raimo tuolla on. Tosissaan. Missä on Raimo? Raimo on tossa. Kuuka. Sitten on jääkarhupirkkoja. Toi toinen pirkko tossa ja sen alla on tuolla. Pikkutyttö. Niin, ketäs tää oli? Pikkupoika. Tää on pikkupoika. Ketä tää on? Tää on se eka syntyjä oli tuossa ja siinä on jääkarhu. Rupet pirkkoja on niinku taistelee. Joo, täällä alkaa kovat. No toi huutaa tviit. Tvii huutaa tuolta tvii. Tvii, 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 tvii. Tuolla, eikö se oo toi? Se siitä. Saa tulla kattoo, kun sovitaan.